Hyvä, eli meillä on täällä nyt Heikki Miinalainen, joka on edustaja Suomen ammattitaitomaajoukkuessa. Ja tämä maajoukkue osallistuu ensi viikolla Puolassa pidettäviin ammattitaidon Euroopan mestaruuskilpailuihin Euroskillseihin. Mikäs Heikki se sun lajisi siellä Euroopan mestaruuskilpailuissa on? Eli verkkosivuja tuotetaan, web development on virallinen lajin nimi ja lajikoodi 17. Eli tosiaan kaiken näköisiä, niin sanotusti alalla puhutaan full stack, eli niistä palvelinpuolia ja sitten niitä myöskin niin kuin näitä ihan, että mitkä päättyy kännyköihin ja tietokoneiden verkkoselaimiin asti. Eli se, mitä mä esimerkiksi voin katsoa kännykältä tuossa jossain. Juurikin näin. Joo, hyvä. No mitä sä oot sitten opiskellut ja missä, että sä oot päätynyt tämmöisen alan pariin? No oikeastaan yläasteen jälkeen lähdin tuosta opiskelemaan Ressun lukioon. Totesin sitten parin vuoden jälkeen, että lukio ei kuitenkaan siltikään ollut mun paikka. Ja siinä sitten päätin mennä opiskelemaan datanomilinjalle verkkosivujen tuottamista tuonne Business College Helsinkiin. Okei. Okay. Valmistuin tuossa vuonna 2020 syksyllä sitten niin kuin ihan datanomiksi vielä, kun näitä tämmöisiäkin oli. Joo, eli sulla on nyt myös vähän tämmöinen omanlainen polku ollut, että se on vähän kyllä mennyt kiemurelle. Nyt mun on ihan pakko kyllä sanoa, että mitä sun vanhemmat sanoi siinä vaiheessa, kun sä ilmoitit, että nyt sä vaihdatkin alaa kahden vuoden jälkeen? Olivat ihan niin kuin, siis, että mikä siinä, että tukivat täysin omaa päätöstä, että se oli kuitenkin semmoinen, mikä oli itse ajanut jo niin kuin yläasteelta lähtien. Lähtien tämmöinen, että kaikki ohjelmointi ja tietokoneasiat. Joo. Se on hyvä. Eli sulla on nyt selvästi ehkä semmoinen löytynyt semmoinen oman kiinnostuksen kohde, mistä sitten myöskin on tullut ammatti. Joo. Hyvä. No, oliko se sitten, sanoit jo, että et olit lukion, mutta siinä vaiheessa, kun sit mietit, että lähtisitkin ammatilliseen koulutukseen, niin oliko se silloin tämä datanomi oli se ainoa vaihtoehto, että et paljon muita sitten miettinyt, että mitä tekisi? Muutakin tuli katseltua, että siinä niin kuin yläasteella ehkä no kaikki tämmöinen tekninen kiinnostus, että autoalakin kävi mielessä, mielessä ja näin. Vähän tuonne ICT-asentajan puolellekin tuli katseltua tuossa niinku, sitten, kun katselin, että mihin laitan hakupaperit menemään, mutta kyllä lopulta sitten niinku, tämmöinen niinku, ohjelmointivoittoinen koulutus oli se, mikä sitten vei mennessä. No minkälaista teillä sitten se oli niinku, konkreettisesti? Oliko se sitä, että te sitten niinku, opiskeluissa heti koodasitte kaikki päivät vai mitä siellä oikein opiskeltiin? No siinä lähdettiin tämmöisistä käsitteistä, että alahan on hyvin teoreettinen sillä tavalla, että pitää tietää, miten tietokone toimii ja miten ohjelma toimii. Ja lähdettiin siis soveltamaan tämmöisiä, että miten esimerkiksi siellä olevat taustajärjestelmät toimii ja miten niin kuin ohjelman suoritus etenee ja tämmöisiä. Siitä sitten lähdettiin rakentamaan pieniä ohjelmia ja aina sitten suurempia kokonaisuuksia. Ensimmäisen syksyn harjoituksena oli esimerkiksi tämmöinen, että korttipelisimulaattori, missä pystyy itse pelaamaan sitten venttiseiskaa. No mä en osaa pelata tuota korteillakaan, mutta että se on varmasti ihan hyvä tapa lähteä niin kuin tekemään sellaisia vähän pelinomaisia juttuja. Niin. Ja ehkä nyt joku ymmärsi vielä paremmin kuin minä tästä Heikin kaikesta, mitä he siellä tekivät, ja voi miettiä, että olisiko tämä nyt sitten tämä IT-ala oma tota noin polku. Mutta sanoit tosiaan, että sä oot ollut nyt jo 3 vuotta sitten melkein työelämässä vai? Kyllä. Että siis tuossa 2020 tuli tuossa niin kuin aloitettua niin kuin mobiiliäppien tekeminen töissä. Sitä ennen on ollut pienempiä tämmöisiä niin kuin freelancer-kontrakteja kuitenkin, tai tämmöisiä pienempiä verkkosivuja tuotettua erikoisille. Mutta siis ihan niin kuin niin kuin varsinaista päivätyötä tullut tehtyä useampi vuosi. Joo, kyllä. Ja onko ne nyt sitten samanlaisia niin kuin työtehtäviä, mitä oli myöskin sitten, mitä opiskelitte siellä? Vai onko sitten työssä joutunut taas oppimaan ihan uudenlaisia juttuja? Kyllä nykypäivänä ehkä se niin kuin työn laatu on semmoista jatkuvaa oppimista. Ala on sinänsä semmoinen jäätävä tämmöinen niin kuin saippua kupla, joka aina paisuu vähän joka suuntaan. Okei. Ja siinä saa aina oppia jotain uutta, mutta siinä ne niin kuin kuitenkin koulussa opitut tämmöiset taustataidot, ne perusta sille, että mitä sitten siellä töissä oppii. Joo. Että saa aikaiseksi. Joo.
Eli se on, että koulu antaa semmoisen hyvän perustan ja sitten siitä työelämässä sit opitaan lisää. Mutta siinä oli tietysti myös jossain harjoitteluissa silloin opiskeluaikana, eikö niin? Oikeastaan opiskelut tuli tuossa, niitä varjosti aika paljon tämmöinen huippuosaajakoulutus. Suoritin tässä taiteen yhteydessä muun muassa tämän huippuosaajien tai huippuosaamiskoulutusosuuden. Joo. Ja muita sitten tuli sitten kuitattua aika paljon jo sillä, että olin tehnyt aika paljon projekteja noin muutenkin ennen. Nuo muutamat mainitsemaan tämmöiset freelancer-topparit, eli käynyt tekemässä jonkinnäköisiä verkkosivuja aiemminkin, niin niillä saa aika hyvin kuitattua jo. Just, ja tämä oli mun mielestä kans nyt aika hyvä tieto semmoinen, että vähän ehkä aikaisemminkin siihen jo viitattiin tuossa, mutta että just se, että kun ammatillisessa koulutuksessa kun opiskellaan, niin jos siitä on jo aikaisemmin joidenkin vaikka jonkun työkokemuksen tai harrastuksen tai jonkun kautta jotain osaamista, niin sitä ei tarvitse uudestaan opetella siellä, vaan sen voi sitten vaan näyttää sen, että nyt mä osaan tämän homman jo ja saa siitä opintopisteet. Se on hyvä juttu. Mutta hei, siirrytään nyt vähän tuohon Euroskills-kilpailuun, eli se, mihin sä oot nyt sitten ensi viikolla menossa. Eli tämä Euroskills-kilpailu, se on valtava tapahtuma. Siellä on Puolan Gdanskissa ollaan viikko, ja siellä ehkä 100 000 vierailijaa odotetaan, että on 3 päivän aikana messukeskuksessa, ja kilpailijoitakin on noin 600 ympäri Eurooppaa. Ja meillä on Suomen joukkueessa on 25 kilpailijaa, jotka osallistuu sitten 21 lajiin. Ja jokainen kilpailija osallistuu niin kuin yhteen lajiin, mutta että sitten on muutama pari lajiin, niin sen takia näitä on vähän vähemmän näitä lajeja kuin kilpailijoita. Ja sinulla oli siis tämä verkkosivujen tuottaminen, mikä siellä oli, mitä tehdään. Kyllä. Sä oot ollut myös taitajassa mukana aikaisemmin. Joo. Sanoit, että olit sitä... Vuonna 2019 taitaja kultaa nappasin suoraan ensimmäisen vuoden opiskelijana vieläpä. Okay. Ja tosiaan tässä viime taitajissa oli sitten kansainvälisenä kilpailijana 2 muun maan kanssa. Et siellä oli myöskin tosiaan Unkarista ja Itävallasta oli myöskin kilpailija käymässä meidän lajissa. Ja te vähän niin kuin sitten jo testasitte ja katsoitte toisten osaamista ensi viikkoa varten, että miten siellä sitten jo vähän jo voinut niin kuin vakoilla, että mitä ne toiset osaa, niin tietää valmistautua. No miten sä nyt valmentaudut tähän kilpailuun, tähän Euroskills-kilpailuun? Kun teet töitä kuitenkin koko ajan, niin onko se sitten viikonloppuisia iltaisin, kun tähän harjoitellaan? No ehkä näin niin kuin loppuvaiheessa se on ollut enemmänkin sitä, että tekee myös viikonloppuisin, että muuten se on ollut pitkälti sitä, että varannut sitten töistä sanonut, että tekee 1 viikon päivässä tätä niin kuin keskittyy täysin siihen niin kuin kilpailusuoritushommaan ja saa hyvin aikaiseksi sitten esimerkiksi on treenattu edellisten vuosien kisatehtävillä, jotka on siinä määrin vaativia kokonaisuuksia, että vaativat hyvin aikaa, että simuloidaan vaikka yksi täysi kisapäivä harjoituspäivänä, niin tämmöisiä on voitu tehdä, mutta kerran viikossa tullut tuossa keväällä tehtyä ja kesällä sitten tässä tullut tehtyä aktiivisemmin ihan niin kuin viikonloppuisinkin. Jonkin verran on kuitenkin halunnut myös panostaa palautumiseen. Se on myös hyvin tärkeää ollut. Se on totta. Se on tärkeää myöskin se semmoinen, että sitten on semmoinen rento ja levännyt, kun se alkaa se kisasuoritus. Mutta mikä sut sai osallistumaan näihin kilpailuihin? Ensin taitajaa ja nyt tämmöiseen kansainväliseen kilpailuun. No ehkä se oli se, että tuossa ensimmäisen vuoden syksyllä, kun aikuisopiskelijan linjalle lähti sinne datanomitutkintoa hakemaan, niin siinä opettaja huomasi jo, että mulla näitä taitoja jonkin verran on, ja kysyi sitten, että viittisinkö tehdä karsintatehtävää, että kokeile tehdä, että antoi 2 eri lajin karsintatehtävät tuohon eteen, ja sitten laji vei mukana. Mutta on siinä ollut semmoinen jatkuva yrittämisen ja itsensä haastamisen palo mukana, että ei ole myöskään ensimmäinen kisa ollut, missä varsinaisesti on tullut oltua, että lukiossa tuommoista kilpakoodausta on tullut harrastettua. Enemmänkin algoritmipuolella, mutta kuitenkin. Okei, eli sulla on selvästi nyt tämmöinen kilpailuvietti sit myöskin, että haluaa vähän sen päästä voittamaan. Se on ihan hyvä, ja sitä tarvitaan nyt, kuulkaa, siellä Euroskillsissä ensi viikolla, niin pitää olla voiton tahtoa, koska siellä on ne Euroopan muiden maiden kovimmat kilpailijat sitten vastassa.
Mutta mikäs, nyt kun ensi viikolla tosiaan se on jo, niin vieläkö sä ehdit jotain vähän treenata vai onko nyt jo semmoinen jäähdyttelyvaihe, että ei enää tehdä mitään? Tässä kohtaa valmistaudutaan täysillä ensi viikon kisoihin, eli se meinaa sitä, että ei, tai tässä kohtaa niin kun on vähän myöhäistä treenata mitään teknistä, tai enemmän on sitä sitten jäähdyttelyä ensi viikkoon ja valmistautumista koitoksen. Kyllä, no jännittääkö jo kovasti? Semmoinen perusjännitys pohjalla, että enemmänkin semmoinen niin kuin odottava tunne sillä, että odota innolla, että mitä siellä on niin kuin ensinnäkin kisatehtävässä vastassa, se ei ole tiedossa. Ja toisena, että mitä niin kuin, miten muiden maiden kilpailijat siellä suoriutuu. Kyllä, siitä me jännitetään kaikkia itse asiassa lauantai-iltana sitten viikon päästä, niin saadaan tietää, että miten kävi Heikille ja miten kävi muille meidän ammattitaitomaajoukkueen kilpailijoille. Ja Heikin ja tämän muun maajoukkueen matkaa voi seurata Facebookissa. Siellä on ammattitaitomaajoukkueella on ihan oma sivu, jossa on esitelty kaikki kilpailijat ja kerrotaan sitten kisapäivistä ja tulee vähän sitä kisatunnelmaa. Ja meillä on siellä joka päivä sitten keskiviikko, torstai, perjantai, jotka on nämä kilpailupäivät, niin Facebook live aina kello 17 Suomen aikaa, niin siinä ainakin pääsee näkemään sitten vähän sitä kisahulinaa ja tunnelmaa siellä, että minkälaista siellä paikan päällä on. Hyvä, mutta kiitoksia Heikille. Ja tässä olikin nämä meidän tämän päivän haastattelut. Ja saatiin kuulla tosi monipuolisesti eri alojen ammattilaisia. Ja niin kuin aikaisemmin tuossa lupasin, niin me lähetetään sähköpostia opoille tämän jälkeen. Ja siinä on sitten kyselylomake, jossa voitte esittää toiveita ja kommentteja. Ja sitten linkit näihin materiaaleihin, joista me ollaan tänään tässä puhuttu. Kiitoksia kaikille katsojille ja hyvää syksyä!